Laitetaan syöttölaitteeseen alkuperäiset ja painetaan vihreätä skannausnappia. Ne menee omaan sähköpostiin. Onkohan niin, että onko jotakin henkilöitä, että tähän kopiokenttään laittaa sitten joku se 365 käyttäjien tai jotain? Pitääkö niitä laittaa? Ei tarvitse. Ei, siihen laittaa tässä haetaan siis käyttäjiltä se pilvipalvelun sähköpostiosoite, jonne se lähtee aina. Joo, okei. Okay. Mutta jos sen haluaa laittaa muuallekin, niin tässä on ihan samaa kaikilla käyttäjillä sitten. Voit laittaa tuon kopiokenttää, voit laittaa toisen sähköpostiosoitteen ja se menee sitten sinne. Joo. Ja koska sinut tunnistettiin kortista, niin sinä näyt silloin lähettäjänä siinä postissa. Joo, se. Ei näy mikään tyhmä koneen nimi, niin kuin joskus aikanaan näkyy, joka ei voinut vastata. No. Näin. No sitten, täällä on muita asetuksia. Tärkeä juttu, jos kannetaan syöttölaitteesta ja painetaan skannaus, niin se lähtee se nippu saman tien. Mutta jos kannetaan valotuslasilta, niin laitetaan tänne vasempaan yläkulmaan se arkki. Ja tietenkin jos sulla on kuitteja, niin laita valkoinen arkki niiden kuittien päälle. Paina vihreätä skannausnappia. Sulla on minuutti aikaa laittaa seuraava alkuperäinen siihen ja painaa uudestaan skannausnappia. Kunnes sitten viimeisen alkuperäisen jälkeen, jos teet sen työn täältä lasilta, niin painat nappia lopeta skannaus. Sitten se lähtee. Mutta tosiaan tässä syöttölaitteelta ei tarvitse tämmöistä prosessia tehdä. Tämä johtuu siitä, että jos se työ tehdään täältä valotuslasilta, niin tämä laite ei tiedä kuinka monta alkuperäistä sulla on. Se vaatii sen kuittauksen täältä. Se mitä ei kannata tehdä, niin kuin tiedän, että tuolla jonain yhtenä päivänä yksi tyyppi teki, että laittoi täältä valotuslasilta ja sitten vaan kirjautui ulos, paino skannaus ja kirjautui ulos, eli ei painanut lopeta skannausta eikä odottanut minuuttia. Se on se huono homma, koska silloin se jää lähtemään, ei lähde silloin tosta. Eli se pitää kuitata se työ, tai odottaa, että se minuutti on kulkenut loppuun asti. Se minuutti on sen takia siinä, että voi laittaa sen seuraavan erän tai kirjan aukeamaan tai mitä nyt laittaakin sitä lasilta sitten menee. Tähän tapaan. Sitten mennään skannausasetuksiin. Täällä on näitä asetuksia ja tässä on muutan napin alla asetuksia. Eli täällä on tiedostoformaatti ensinnäkin. Siellä on MFS Output, se on se oletusasetus millä tehdään. Oletusasetuksena näissä on automaattinen väritilan valinta, eli tekee mustavalkoista tiedosta mustavalkoista alkuperäistä mustavalkotiedostoa ja värillisestä väritiedoston. Tarkkuus on oletuksellisesti 300 dpi ja tiedostotyyppi on PDF monisivuinen. Monisivuinen tarkoittaa sitä, että kaikki menee samaan pötköön samaan tiedostoon. Täältä voi File Type-napin alta voi valita sitten, että jos haluaa tehdä yksisivuisen PDF, niin silloin voi laittaa vaikka 5 sivua, niin saat 5 eri liitettä sitten siihen sähköpostiin. Sitten siellä on muita tiedostotyyppejä, on JPEG ja TIFF. Sitten täällä Delivery Format alla on tämmöinen PDF _A, se on Archived-versio tuosta, arkistointikelpoinen versio PDF:stä. Eli jos se on vähän isompi tiedostokoko, mutta toi Adobe, joka on keksinyt tuon PDF-tiedoston, niin Portable Data Format, niin se takaa, että se saadaan hyvinkin pitkien aikojen päästä auki. Sitten täällä on muita asetuksia skannaus-settingsien, eli muutan napin alla. Original Settings alta löytyy kaksipuoleisten skannaus, eli se syöttölaite käsittelee myös kaksipuoleisia sivuja. Täältä laitetaan päälle se kaksipuoleista. Resoluutio, siellä on vaihtoehdot 100, 200, 300, 400 ja 600. Oletuksena 300 on tämmöinen kultainen keskitie. Mutta totta kai voi laittaa yksittäiseen valokuvaan vaikka sitten 600kin. Sitten on scan size, eli skannauskoko, eli paremminkin se alue. Jos skannaat valotuslasilta, voit määritellä, että mikä alue siihen otetaan. Se voi olla joku vakiopaperikoko tai sitten voit millimetrinä syöttää sen alueen, jos haluat vaikka jostain kartasta ottaa tietyn alueen siitä. Sitten jos laittaa esimerkiksi skannauskooksi P4, joka on tyypillinen kirjakoko aukeama, niin silloin voi käyttää tätä Erase Center Porter, eli saa ne ikävät reunukset, tummat surureunukset pois siitä tiedostosta. Tai keskellä, jos on kirjan keskeaukeamasta johtuva sitten musta raita.
tämmöiset. Tässä on skannausasetukset. Onko tästä kysyttävää? Tiedoston kokoon vaikuttaa sitten semmoiset jutut, jos laitat mustavalkotilan päälle, niin tiedostokoko laskee radikaalisti, voi mennä jopa alle 10% sitä alkuperäistä. Ja sitten tietenkin resoluutio, jos pienentää resoluutio, tulee pienempi kokoinen tiedosto. Ja sitten erittäin tärkeä tiedostokokoon vaikuttava seikka on se, että minkälainen se alkuperäinen skannattava sivu on. Jos sulla on 3 riviä mustavalkoista tekstiä siinä, niin se on paljon pienempi tiedosto kuin että sulla on reunasta reunaan värivalokuvaa siinä. Kuvassa on paljon dataa, informaatiota. Näin. No sitten vielä on 5 minuuttia aikaa tälle vikalle, eli täällä on kopio konetila.